hippi-ihmiset, jäkeläiset ja muutkin. Täällä on hienoa. Tähän se sit loppuukin. Jaksaa, ei siitä ole kyse, mutta tiedättekö mitä? Meillähän on bändi, ja moni sanoo näin, että tämmönen pitkä ura ei ole mahdollista ilman omistautumista, ääretöntä lahjakkuutta ja helvetin kovaa säkää. Meillä on ollut tässä vähän niinku laahusankkurina ja kivirekenä helvetin kauan Sipe Santapukki. Me oltais voitu päästä mihin vaan. Mut nyt hän on vaatinut tulla esittämään seuraavan kappaleen, joka on varsinainen farssi. Mut tää on Simolle tärkeää. Ja hän kiukuttelee, jos ei tätä vedetä. Simo, puolusta nyt jotakin. Tulet näkemään, Toni. Tää kappale kannattaa soittaa tänään. Olkaa mun kanssa tässä nyt, hei, jäkeläinen.